kuusipuu! Hei tytöt! Teillä oli minulle asiaa. Tuolla olisi yksi lastenkoti, mikä sun pitäisi suunnitella uusiksi. フィンランドから届いたとびっきりかわいい物語。 Onpa hieno ja turvallinen piha. Autetaan Minna Pinnaa ja laitetaan silmät kiinni kello 8. 8. 8 on teidän ikäisille lapsille todella myöhään. Nyt saa riittää. Hälytys! Lapsi on karannut! Poika, salaperäinen muukalainen. オンネリとアンネリのお家の前に突然できた子供の家。そこでは横暴なミンナピンナ所長の下で子供たちがひどい扱いを受けていました。 Minä tarkkailen teitä. Hirvein ihminen maailmassa. Se takavarikoi mun lempikirjankin. Törkeää. オンネリとアンネリは秘密の作戦を開始。 Täten perustamme Rosvoliiton. Hyvä Rosvoliitto! Rosvoliiton tehtävänä on pelastaa lapset Minnapinan hirmuvallalta. Yes. Mutta se voi olla vaarallista. Sinun pitää tehdä niin kuin sydän sanoo. ちょっぴりおませな女の子たちと優しい仲間たちの勇気の物語。オンネリとアンネリと秘密の作戦。